Moi kaikki! Mun nimi on Vlada ja mä ostin aasialaisesta kaupasta tämmösiä erikoisia herkkuja ja mä tuun maistaa niitä tällä videolla. Aloitetaan tällaisilla. Ne on tämmösiä jotain merilevätikkuja ja me siis maistetaan näitä. Nää on oikeesti jotain merilevää. Avataan tee tästä. Ja sit otetaan täältä yksi. Tää on tän näköinen. Ja nyt mä maistan tätä. Yäk. Tää on paha. Joo. Tää on kamalan makusta. Tää saa 0/5. Jatketaan vaikka näillä tämmöisillä suklaatikuilla. Ne on tämmöisessä pussissa. Nämä on tällaisia. Nämä on ihan hyviä. Nää saa vaikka... Nää on ihan ok, niin nää saa vaikka... No, nää oli ihan hyviä, joten vaikka 3/5. Sitten meillä on tosi erikoinen. Se on tämmönen joku vaniljaleivospullo. Tämmönen. Nyt me maistetaan tätä. Tää on aika iso. Tää on tämmönen. Tää alusta maistui ihan pullalle, kun mä en saanut tota juttua, mitä tuolla sisällä on. Mä setän tuolta kohtaa, mitä siellä on. Ihan hyvä. Täällä on tämmöstä töhnää sisällä. Mä otan vielä vähän tätä. Tää sai multa pisteitä 3/5. Siis meillä oli tämmönen bubble tea. Jos joku ei tiedä mitä bubble tea on, niin se on semmoista jotain teetä tai semmoista maitoa. Ja sinne sit laitetaan tämmösiä niinku kuplia. Ja sit sitä juodaan. Mä pistän tänne mun hienoon mukiin. Täällä ei nää pallot näy kunnolla, mutta ne on tämmösiä mustia palloja. Mä haluan sekoittaa tätä vähän. No niin, maistetaan tätä. Tää ei ollut kauhean hyvää kyllä. Mut mä en vielä sano noita palloja, että mä haluan maistaa semmosen.
Mä en nyt saa niitä palloja kyllä sieltä. Tää sai muuta 0/5, se oli kamalaa makusta. Sitten mulla on vielä vikana tämmösiä Hello Kitty-palloja. Maistetaan niitä kaikkia. Eka on tämmönen vesimeloni, sitten on tämmönen valkoinen ja pinkki. Maistetaan ekana tätä vesimelonia. Mä oon muistaakseni joskus maistanut tätä, että olisi joku purkka niin kuin. Joten otetaan tää vaikka vikana. Mä maistan tätä valkoista. Tämmönen. Tää eka valkoinen saa multa 5/5, se oli niin hyvä. Mut mä en ymmärtänyt, että nämä kaikki oli purkkaa. Seuraavaksi mä maistetaan tätä pinkkiä. Se pinkki saa multa arvosanan 5/5, tääkin oli hyvä. No sitten vesimeloni. Tää vesimeloni sai multa myös arvosanan 5/5. Mut mä keksin yhden jutun. Kun mulla on tässä lusikka, niin mä koitan silloin saada näitä palloja teille täältä. Tämmösiä. Täällä on mustia ja valkoisia. Mä muistan tämän mustan tästä. Tääkin oli pahaa. Mut moi moi! Tässä oli tää video ja muistakaa tykätä tästä videosta. Moi moi!